No niin, hyvät ihmiset. Se olisi sitten kolmas erä. Kolmas ja viimeinen tätä peliä. Noin, pannaan ovi lukkoon. Lähdetään laittaa kamera oikeaan paikkaan. Se olisi tuolla. Aha, Juunatan antoi mulle juomapullon, joka oli tyhjä, saatana. No olisin mä voinut tietysti täyttää sen, mutta en mä usko, että ei sitä tarvitse täyttää. Kuitenkin pulloja on enemmän kuin riittävästi. Näin, otetaan noin. Mä käyn asentaa, peli alkoi juuri. Aha, tässä on tää avain. Avain, noin. Käyn heittää sen kameran tonne. Tonne noin. Hui, hui, hui. Joo. Lähden viemään tuota kameraa tonne. Otetaan vähän videokuvaa tästä. Oho. Otetaan tästä tämmöstä kevyttä kuvaa. Heinosta päähän. Noin, viedään kamera tonne. Tonne noin. Aika vihanen oli veto. Vihanen oli veto. Veto vihainen ja vihainen veto. Anna taas kamera tänne ylös. Tässä on vanhat tarrat. Tohon. Noin. Noin. Oi, oi, oi. Tällä tavoin.
No niin, 5-2 johdetaan, 10-30, kolmatta erää pelattu. Hyvä oli yritys. Ai se oli Juunata, perkele. Jaa, panna poikki.